Tervetuloa jälleen Korpimakasinin pariin. Tässä jaksossa lähdetäänkin pohjoiseen Riekkometsälle. Erittäin hyvä ystäväni Prättälä Ollin kanssa ollut jo useamman vuoden haaveena lähtee Utsijoille riekon pyyntiin. Ja vihdoin ja viimein se onnistui. Luvan saati tuonne riekkomaille on yleensä melkoista kilpajuoksua. Vain harvat ja nopeimmat noi riekkoluvat saa. Onneksi Olli oli vihmeränä ja sai sitten porukalle riekkoluvat. Itselle vain kyllä 3 päivää, mutta kunhan Utsijoille pääsee, niin se on jo voitto sinänsä. Matkaa Utsijoille itsellä kertyi 860 kilometriä. 11 tuntia meni matkaa, mutta kyllä mitä lähemmäs Utsijoikkoja saapuu, niin maisemat kyllä kuittaa tämän ajomatkan. Olli oli hommannut meille varsin prameen majoituksen aivan Tenojoen rannassa. Aika huluppee kaikilla höysteillä oleva mökki ja oikeinkin idyllinen hirsisauna. Kylläpä siellä kelpas majoittua. Olli oli perheensä kanssa mennyt Utsijoille jo ennen kanalinnustuksen aloitusta. Metsästelleet, treenailleet koiria ja käyneet jopa koirakokeissa. Sitten vihdoin ja viimein kun saavuin paikalle, päätettiin ryhtyä heti seuraavana päivänä tositoimiin ja lähteä 3 koiran kanssa tunturiin. No niin, tultiin Lennu ja Ollinkaan tähän maastoautolla aika syrjää, eli jää ihan tuonne teitten varsin pyöriin ja vähän tämmönen Ollin salainen paikka on nyt. Ja eka aamu, kello alkaa, olisikohan 9 pintaa pikkuhiljaa ja 3 koiralla lähdetään nyt heti kättelysliikenteeseen. Katsellaan miten rupeaa koirat pelittää. Täällä näkyy olevan aika ruuhka-aikaus, pitää ne vissiin tuolla pikitien varressa olla jonotusnumero. Täällä toki teltaporukkaa oli vähän väliä, mutta ei enää tässä en häiritä, kyllä täällä tunturissa tilaa riittää. Ja lähdetään kattoo sitten, mikä koira päästetään ekana hakemaan. Vai monta koiraa kerran katsellaan, mitä Olli metsästyksen johtaja päättää. Reppu on pykällä ja venoo. Reppu on pykällä ja... Lähdetään vähän palattiin ihan seisomakoiran alkujuurille, meillä ei tutkapantoja nyt. No niin, vähän jäi tuossa, että tämmönen pikkunen accidentti pääsi tapahtumaan, mutta Tällä nyt koira hävii. Ollaan aikoinaan pyydetty yli 15 vuotta ilman tutkia koirilla ja hyvin pärjättiin silloinkin ja nyt ollaan semmoisessa maastossa, että ei täällä tutkapantaa kyllä tarvi, mutta se on semmoinen varotoimenpide aina se tutkapanta, että mut nyt on sen verran kokenutta kalustua, että eivät kiinnostu kyllä muista kuin linnuista, että, joo. Että nyt joudutaan vaan sitten etsimään, jos koiraa ei ala näkymään, että tämmönen pieni aamu unohdus tapahtui tuossa, mut siellä ne on tutkat voi hyvin ja ne on laturissa. Huomista odotellaan. Huomista odotellaan. Sinne vaihdettiin koiraa, nyt on Jadan vuoro hakee. Jadakin hakee kyllä tosi mukavan laajasti näköjään tuossa. Saamaretta mukava kulkee täällä. Kova tunturimaa alle. No niin rouva, nyt saa päättää. Tiedetäänkö tämä täältä näin, että teltta tulee tuolla meitä vastaan? Vai lähdetäänkö tästä vetämään vastatulleen ja tuonne? Vai tuonne ihan tuonne päälle? Niin, tästä vaan nyt tuonne. Teidän parisuhteessa Ollilla aina viimeinen sana. Kyllä rakas. Kyllä kultaseni. Näin se menee. Semmosta se välillä vähän on. Hei, sivuun. Jäkä. No niin. Tuosta on linnu. Tilattu. No niin, Jippi otti tuosta aika tiukan riekkoseisonnan. Mennään nyt katsomaan ja koitetaan, että onko siellä linnu.
se... Ei se mitään, ei voi mitään. Ei vaikuta syntyy. Ei. Sen. Voi vittu, kun minä luulin, että nyt ammutaan, voi vittu, eihän tästä tuu vittu mitään. Noin 2 metrin päästä lähti sinusta. Ei tuu vittu mitään. joo, nyt päätettiin tuossa porukalla, pikku tauko piettiin nyt. Nyt lopetetaan tää hölömöily. Koirat keskusteli ihan samasta asiasta, sillä mä osa porukasta vähän törmäilikin, mutta täytyy sanoa, että enempi saadaan kyllä katsoa ihan itse peiliin. Nyt päätettiin vähän rauhoittaa tätä hommaa. Et nyt ammuttamaan pelkkiä osumia tästä eteenpäin. Vai mitä oli? Saatanamoisen tulituksen jälkeen yksi alas. Joo, että... Miltä semmoista olisiko kuvauspaine? Suorituspaine. Niin voi olla, että tässä... Joo, kyllä. Tässä on ehkä vähän semmoista. Joo. Tästä vielä jotain hyvää tulee. Uusia pettymyksiä. Kyllä. Otti kyllä nätin seisannut, kyllä aika tiukka oli piikkaas kyllä. Siitä 2 riekkoa lähti ja aavistuksen oli ehkä ampumamatka kaikilla vähän pitkä, mutta niin vain. Toinen pyörähti tonttiin. Nythän tämä ruppee käyttämään. Joko se nyt Ollia ruppee vähän hymyilyttämään? Aina on hyvä päivä olla metsällä.
katlalla hieno seisonta kyllä, mutta tuo eka kerta Riikalla oleva koira kyllä nätisti kyllä otti linnun, eikä lähtenyt edes perään. Tuo joukkue on levän. Sitten liikkuu niinkin. Niin. Riprap, riprap. Ei ne lentele tähän ne linnun. No, onko huono passipaikka? Niin, vaihdetaanko passipaikkaa nyt? Pitäisikö meidän kuvat levitä tuohon rinteen? Niin, Riikon kuvi. No niin, meillä on toinen jahtiaamu alkamassa. Eilinen päivä meillä oli pikkusen harjoittelua, mutta vuoron perään vähän ryssi koirat ja sitten toisen puolen ryssi sitten metästeet, mutta ei mitään, Maki ja päivä oli kyllä käppäillä. Toinen aamu tosissaan alkamassa, otellaan kyytiä ja taas mennään tonne syvemmälle tunturiin ja tässä on hyvä aika jutustella Ollin kanssa. Ollin kanssa ollaan tunnettu montako vuotta? Kohta 50 vuotta. Hieman yli todennäköisesti. Kyllä, kyllä. Mutta muista kaikkia. Mutta teidän perheessä aika reilusti enkkusetteri hallittee, niin montako vuotta teillä on ollut enkkusettereitä? No kyllähän niitä on ollut, että rouvahan se aloitti silloin aikoinaan, että silloin on ollut niin kuin yli 30 vuotta englannisettereitä ja se on tykästynyt niin kuin tosissaan niin kuin kans siihen rotuun ja nykyään sillä on kenneli ja on hieman pientä kasvatustoimintaa, että muutamia pentueita on tehty ja itse olen semmoinen sekatyömies, että on ollut muitakin rotuja tässä, mutta sitten meillä kävi yksi norjalainen uros tuossa, nykyään jo edesmennyt, niin minä huomasin, että nämähän on aivan niin kuin huippupelejä kyllä sitten näköjään tähän lintuhommaan. Että tykkään tämmöisestä todella vauhdikkaasta ja ehkä jopa tulisestakin rodusta sitten, että siinä on niin kuin haastetta, että Mä en niin kuin jaksa katsella semmoista tuhertamista ja piipertämistä, että No mikä näissä enkkusetterissä on se juttu, miksi te olette just päätyneet enkkusetteriin? No varmaan se tulisuus ja sitten se niiden linnunlöytökyky. Kyllä ne tämmöisiä lintupesialisteja niin kuin on, että ne tykkää niin kuin hakea laajasti ja niillä voi metästää siis pelloilla, metsässä ja myös täällä tunturissa, mutta kyllä se varmaan se englannisetterin semmoinen tietty tulisuus ja eleganttisuus ja ne on aika hyviä linnunlöytäjiä niin kuin oikeasti sitten. Että joo. Ja itsellä pistää ainakin silmään sitten toi kevyt rakenteisuus, että ne jaksaa aika koviakin päiviä sitten ja pitkään. Kyllä joo, ja kyllähän se vaatii sen, että rakenne pitää olla kunnossa ja sen takia se jalostustyö on aika tärkeää sitten vähän kattua, että kun sitä puolta mietitään, että ne on todella lujilla täällä, missä ne niin kuin juoksee semmoinen varmaan niin kuin 50-80 kilometriä päivässä koirat niin kuin suurin piirtein. Meillä toki nyt on useampi koira, niin me sillä tavalla säästetään vähän niitä koiria, kun on monen viikon jahit aina edessä meilläkin syksyllä, niin ei se yksi koira kestä. Joo. Mut kyllä niinku tykkäämme tästä tällä hetkellä englannisetterillä erittäin paljon. Kyllä. Harvoin olen noin haastavissa olosuhteissa ollut kuvaamassa 10 vuoden aikana. Valtava tuuli, 9-16 metriä sekunnissa oleva tuuli, vei äänet niin, että täytyy välillä jopa huutaa kameralle. Siihen vielä välillä pieniä sadekuuroja, niin avot, kylläpähän oli työmaa kameroiden kanssa. Tänään on sitten tosi raju tuuli. Joudutaan huutamaan kameralla, että kuuluu jotakin. Eilen huomattiin, kun tämmönen samanlainen kova puskittainen tuuli oli, niin oli myös aika haastavaa koirille, koska linnun hajut levisi sitten niin äkkiä, että kyllä oli koirilla kova työ paikantaa lintu tarkkaa sitten. Saa nähdä, miten tämä tuuli tekee kepposet tänä päivänä, mutta raju on vinkka kyllä. Tänään meillä on kuvaamassa Linda. Moi! We'll be right back.
Valostorelta terve. Valostore on tänä päivänä Pohjoismaiden suurin valokauppa ja kaikki on saanut alkunsa siitä, kun perustajamme Henry koki tarpeelliseksi hankkia itselleen parempia käsivalaisimia toimiessaan työssään poliisina. Valikoimasta me löydät muun muassa asevalot, erilaiset käsivalaisimet ja yhtenä uusimpana kategoriana meiltä löytyy myös punapistetähtäimet, otsalamput, lisävalot, työvalot, erilaiset kodinvalaistuksen tuotteet sekä paljon kaikkea muuta. No miten on, laitetaanko sunkin valoasiat kuntoon? Käytä alennuskoodia KORPI10, niin saat 10% alennuksen Valostoren kaikista tuotteista, myös jo alennetuista hinnoista. Ei muuta kuin se on. Tere! Seisonta lähdetään kattoo, mitä sieltä löytyy. Joo, siinä oli mesulle hieno seisonta. Niin kuin sanoin, niin toi tuuli tekee tosi pahaa. Hallaa koiralle, kun ei tiedä tarkkaan, missä linnut on. Ja lopullaan siitä sitten koira vielä uudestaan tarkkaan noi linnut ja kolme riekkoa potkasi sitten tosta koira ja meidän välistä sitten. Ja yksi siitä nyt saatiin valitettavasti vaan alas. Olisi siinä ollut paikka kyllä kahteenkin. No mutta eka tilanne. Jes. Tu kummasin se eka. Takaporukka on täällä vähän kuumana. Mutta hei, nyt on kuparni rikki. Tältä päivältä. Ne, ketkä ei ole perehtynyt kanakoiran metsästykseen, homma nyt on varsin yksinkertainen. Metsästäjä pitää varsin verkkaista tahtia yllä ja koirat haravoi etumaastoa. Nämä koirat haravoi varsin laajalta alueelta, tuolla tunturissa jopa 3-500 metrin säteeltä, sivut sekä etumaasto. Jippi tuo linnun näytille kameralle. Jippi! Jippi tänne! Jippi! Irti! Hienu! No niin, Jippillä on siellä uudestaan seisonta. Se on varmaan samaa parvea vielä. Lintu tuossa oli lähti hakemaan repusta lisää panoksia.
59. Hyvin riekot tästä ja kas kehveliä kävi kyllä huono tuuri, ammutti Ollinkaan sama riekko ja pummasi vielä tuosta toisen ihan namun hollilta. Mitä se on tuossa eessä päin? Niin. Eiköhän se löydetä vielä koiralla uudestaan tälle. Mutta oli kyllä melkoisessa tuollaisessa palsasuossa nuo linnut kyllä nyt. Sieltä vielä yksi lähti, joka saattiin voimittua sitten talteen. Ihan jees. Jaha, me tultiin pikku taukko pitämään tähän kivesuojaan. On saatanaa kovaa tuuli ollut tänä päivänä. Ainakin ennuste näytteli semmoista 9 metriä sekunnissa ja puuskissa 16 metriä, niin voi sanoa, että sitä 16 metriä on ollut kyllä aika tasassa. Ei saatana mennä pysyä pipoa päässä. Ollaan tässä tuulen suojassa pikkusen, niin miten Olli, niin mitä oot mieltä koirien työskentelystä? Sanotaan, että hakulaajuus on nyt niin kuin riittävä, että ei tarvi laajentaa yhtään. Että semmoista 300-500 metriä on tuolla nuo luovien mitat, mutta ei jää alueet katsomatta. Että joo. Sanotaanko näin, mutta tilanteet on kyllä nyt tiukassa. Että joo. Mutta katsotaan, miten homma etenee. Kyllä. Tässä on hyvä ottaa spiikkauksia varmaan 10-4 kilometrin alueella ainut paikka, mihin ei tuule nyt 15 metriä sekunnissa. Niin pystyy vähän jutustelemaan. Joo, Petekin on ottanut kivet taskusta pois, että se pysyy joo, tässä. Joo. Muuten vie tuuli. Kyllä. Tästä kun noussa, niin lähtee pipoa päästä. Evästelytauko ja sitten taas homma jatkoo. Tämä oli sulaaja. No niin, ja kolmas ja viimeinen meidän Utsio jahti aamu alkamassa ja nyt vaihdetaan sitten vähän paikkaa. Lähdetään Ollin kanssa jahtiin ja Linda on meillä onneksi taas tänäkin päivänä kuvailemassa. Tänäänkin on tuulta luvassa. Nyt on vaan meillä semmonen toista kilometriä tuommoinen aamujumppa tuossa vetästään tuon takana näkyvän rinteen päälle, että heilahtaa. Ja otin jo konepeli auki tässä valmiiksi, saattaa olla lämpöinen ennen kuin ollaan tuolla päällä, mutta lähteepäähän vedet kiertämään. Eilen onnistui päivä kyllä aivan loistavasti ottaa huomioon, että oli jumalaton se tuuli, että koirat kyllä pelasi yllättävän hyvin, kun ajateltiin, että se tuuli vie kyllä hajut minne vaan, mutta ei käy kyllä koiria moittiminen. Ei mitään, nyt lähdetään kiipeämään ja katsotaan, mitä tuolta ylhäältä löytyy. Joo, olipa hyvä vinkki.
Olli sanoi, että kuiva paita kannattaa ottaa matkaan, niin kyllä se tuossa ekarintissa paita vain sen verran kastui. Kuiva paita piti laittaa alle kyllä, mutta nyt ollaan periaatteessa jo pelipaikkojen äärellä. Olli löysi tuossa ensimmäisenä jadaa irti. Tässä on vähän tämmöistä koivikkomaastoa aluksi. Sitten alkaa kuulemma puuta. Puuton tunturi kohti. Nyt harjoitellaan vähän sitä zoomin käyttöä, mistä oli eilen puhetta. Ollin perheen koirat oli olleet tunturissa jo useamman päivän, täytyy myös niiden kunnosta huolehtia. Mukana on syytä olla ensiapupakkaus koirille sekä huolehtia koirien energiatasoista, nesteyttää kunnolla ja antaa jopa energiapläjäyksiä. Tavallaanko venäläistä kehiä? Joo. Isännän pullosta ottaa kyllä nyt. Nyt meni väärä pullo. Ei haittaa. Olli piti yhtä koiraa irti kerrallaan ja työskentelyaikalle noin 15 minuutista puoleen tuntiin. Sen jälkeen uusi koira hakemaan. Nyt muuttui sitten puuttomaksi tämä alue, että silmän räpäyksessä, niin eessä on ihan puuttu tunturista. Siistiä. No niin, tuossa ollaan melko huikoneen keritty kävellä ja maastot on kyllä komiat, mutta ei vaan vielä riekkoja löytynyt. Kylläpä saa tänä päivänä linnut tiukassa ollaan kävelty. Olisiko Olli pari tuntia kohta kävelty? Yli. Muutamassa kohtaa on ollut ihan selkeästi lintuja, kun pari koiraa merkkasi samaan paikan, mutta ei ole vielä ensimmäistäkään lintuhavaintoa. Nyt tultiin tuulen suojaan tähän katajapensan suojaan pikkusen, että evästauko tässä. Jumalaton tuuli ja vettä tulee niin vaaterissa. Niin. Pikku tuumalla tauko, mihinkä jatketaan tässä. Kyllä on lintu tiukassa tänä päivänä. Jatketaan hetken. Thank you.
siellä kauan hakkeen ja sitten naulasin aika hyvästi tuohon tuommoista pikku kinkamaan pohjasta sieltä vaan yksi orpon riekko matkas lentoon. Ja nyt se jäi kyllä Ollin piikkiin tämä riekko. Täytyy tunnustaa. Vahinkoja sattuu. Jumaliste, ollaan kävelty eräässä kilometrin kyllä. Ja ensimmäinen lintutilanne, kello on iltapäivän puolella. Ja ei tullut ilintaa. Kiitos. Ole hyvä. Työtapaturma äsken. Törmättiin sanottako koira ja meidän välistä lähti 4 riekkoa lentoja. Ei mennyt kuin paristaa metriä tuohon sivuun, niin kokeillaan. Mennään tuonne tuulen alle ja päästetään siellä vasta sitten koira hakemaan ja katsotaan löydettäisikö kun tieto riekottuu. Tämä on harvin paikka, kun ei näitä riekkotilanteita paljon ollut, niin sitten törmättiin vähän itse niihin. Ei voi sanoa, että koiralta jäi nyt välistä, mutta eikä itse hättäyty vähän liikaa. Katsellaan. Panoksena itse käytin tuossa Frankin Eko pälkkäspipussa haulikossa RC4, mutta myös tunturissa täytyy ottaa huomioon nykyinen lyijyhaulikielto. Siellä missä vaadittiin teräshaulia, käytiin sitten tätä RC:n camouflage-paukkua. Haulikoko kannattaa olla aika pieni. Noin 3 mm hauli on minun mielestä ok. Onko sulla koukkua? Auton perässä olevaa vetokoukkua. Vetoloukku? No nyt on uusi. Vetokoukku? Vetokoukku. Niin. Eihän mulla oo. Mistä niitä saa? Ei kun koukkupajalle. Koukkupaja, koukkupaja. Pidivippi, koukkupaja, pidivippi, koukkupaja. Kyllä koukkuasiat on niin kunnossa kuin vaan olla voi.
vähän niinku kalkkiviivulla meillä tää homma, että vielä kun tästä jaksetaan autolle kävellä, niin koira ja meidän välistä lähti pikkusen neljä riekkoa. Joo. Lentoon ja sitten kuitenkin jadaa vielä rupes tänne vainua vetämään ja onneksi lähdettiin ollenkaan sitten tuohon. Sitten jalan piikko ihan kunnolla tämä. Tässä oli ihan iso parvi sitten. Paskaan tuuria vissiin, mutta taas samoja lintuja, vaikka oli vaihtoehtoja olisi ollut useampia kyllä, mutta. Ja sitten vielä lähdettiin katsoa, että ei kättä nyt tipunut lisää. Niin sitten lähti vielä kaksi, kun riekko joo. lähti tuolta. Kolme. Kolme neljää taisi olla. Oi. No kaksi riekkoa saatiin joka tapauksessa. Jadalla on vähän virtaa nyt. Oh. Okei, meillä alkaa kolmas jahtipäivä olla nyt taputeltuna ja koirat alakalla siinä kunnossa, että taitaa olla lepopäivä vissi, mille ihan ok. Meillä oli kyllä Ollinkaan hieno päivä, saatiin vielä taputeltua tuossa melkein kiintiö täyteen ja täytyy sanoa, että kyllä tänne aina on ilo lähteä riekon pyyntiin kyllä, mutta valitettavasti liian harvoin tänne pääsi. Oli kyllä mahtavaa seurata koiria, kyllä koirilla paukkuja riitti. Nyt alkaa olla vaan sen näköistä orkesteria, että taitaa olla lepopäivä paikalla. Eipä se ole parempi tapa lopettaa tätä riekkoreissua kuin riekko illalliseen. Olli väläsi hieno illallisen tähän, ai että, nyt vähän jännittää. Se vaan näyttää hyvältä. Ei, mä usko. Oli hieno viikko. Tai kolme päivää. Mukava, että pääsit käymään. Kyllä, kyllä. Nyt me ruvetaan syömään ja sitten saunaan ja pikku after huntingi tuossa ja huomenna sitten sauna. Tänä iltana ruokajuoksu on valittu tämmönen pirskahteleva Sanders 4.7. Toimii riistan, kalaa, kun sitten ihan seurustelujuomana valla hyvin. Kiitoksia. Kiitoksia, jos viihdyt ja seurasta. Palataan taas ensi kuussa. Moro! No mutta Jaska, morjestaan. Sinua ei ole näkynyt makasiinissa pitkään aikaa. Sulla on ollut vähän muita prokkiksia. Kerrotko vähän, mikä projekti sulla on ollut tuossa taustalla? Joo, en ole nyt pyörinyt siellä muutamaan jaksoon. Meillä on tuommoinen telttasaana-projekti. Joo. Tuossa taustalla näkyy hyvä ystäväni Sebastian Longströmin kanssa kehitelty jo vuosi tätä. Mm. Ja nyt on niin kuin loppusuora koittanut ja meillä tuotanto alkoi. Tulee muutamia kymmeniä saunoja ja saadaan valmius tehdä vähän enemmänkin. Ja suomalaista käsityötä. Jep. Ja muutama viikko sitten saatiin avainlippu tälle. Aa, mahtavaa. Kyllä. Ja siinä on semmoiset todella näyttävät hienot kantokassit joka elementille, kiukaalle, kankaalle, rungolle, lauteille. Ja se on aika pieni kompletti paketti. Menee ihan vaikka henkilöauton peräkärriin. Okei. Ja teillä on aika mukava yhteistyö kumppanikin siinä mukana. Joo. Meillä on siinä kumppaneita mukana. Meidän niin kuin saunan sydänhän on meidän kiuas. Eli Narvi tekee meille kiukaita. Ja on kuitenkin maailman johtavimpia kiuasvalmistajia. Se on meille aika suuri etu. Kyllä, kyllä. Ja ilmeisesti sen verran laadukas tuote kyseessä, että on kiinnostunut jopa ulkomaita myöten. Kyllä, kaikki on suomalaista käsityötä ja todella kun sanon, että vuosi on tätä kehitelty, niin en olisi uskonut, että se on tommonen työmaa. Et vuosi meni. Kyllä. Mutta kotisivulta löytyy vissiin lisää tietoa sitten. Joo, meillä on kuukausi sitten aukesi verkkokauppa, sieltä voi tutustua ja shoppailla ja kyllä mä nyt sanon, että oot sinäkin tuossa saunalla. Olen. niin, löydyt on kyllä niinku höyrykkäät ja miellyttävät. Hienoa. Hei, uuden jakson kunniaksi, niin lämmitätkö illalla teltta saana? Kyllä mä voin lämmittää. Yhdet sille. Hep. Hep. Kyllä mies vartalo on sitten kaava. Meitä ei saa katsoa. Emmäs Utsjoelta saapuu, niin kyllä ei oikein lähde. Otuksena meillä oli varsin käy. Kiitos. Ja ei vittu, meni ihan saatanaan jankkaamiseksi. Ja vittu, ihan paska juonto. Otetaan uusi. Eikö mennyt hyvin? Meni.